Thank you.
kerjätäänkö tuohon Ikkalaan, niin Jukistaan on ehkä tommonen kymmenkuuta kilometriä. Toisjärvelle köyntään. Sitten ei varmaan mattoa voi tarjota puoleen. Toisjärvelle mentiin, käännettiin vasemmalle Toisjärvelle. Hyvä saada ambulanssi paikalle tänne. Yritän saada tarkka osoite. Ei ottakaan suoraan AHK:lle, niin saatte kertoa tarkan paikan. Joo. Jätkä on maassa, mutta hengissä. Luultavasti 140 oli vauhtia ja ajoi ulos. Ja tarkka osoite on Vanjoentie 106, 912 tiedossa. Vanjoentie 106 ja ambulanssia paikalle. Väylää Veikkolan kohdalla tulossa hevoskuljetusta Railerin.